Moikka ja tervetuloa uuden Mitä jos -jakson pariin. Mun nimi on Jalmari Karvinen. Tämä podi on tuotettu yhteistyössä Speakers Forumin kanssa. Ja tänään vieraana on Perttu Pölönen, joka on muun muassa keksijä, säveltäjä, tietokirjailija, puhuja ja niin edelleen. Miten sä, Perttu, itse esittelisit itsesi, tai mikä näistä titteleistä on sulle ominaisin? Mä en ihan hirveästi ole ottanut stressiä noista titteleistä, koska tuntuu, että ne vaihtuu, ne tulee ja menee. Mä oon päässyt tekemään hyvin monenlaisia juttuja. Ja jos mä jotenkin kaikki nämä tälleen luettelisin, niin se ehkä lähinnä hämmentäisi ihmisiä. Ehkä nykyään tai tuoreimpana on just tää futuristi ja tietokirjailija. Mä teen paljon puhekeikkaa, oon kirjoittanut pari kirjaa. Ja kyllä kaikki, mitä mä teen, niin on aika paljon kallellaan tuonne tulevaisuuteen. Niin ehkä se futuristi ja tietokirjailija. Mitä futuristi tarkoittaa? Hyvä kysymys taas, koska se on vähän semmoinen sana, mikä herättää mielikuvia, ehkä odotuksia, vähän ehkä outojakin ajatuksia, että mikä se semmoinen on. Futuristi, ehkä se yleisesti tuo ihmiselle mieleen tulevaisuuden ja henkilön, joka yrittää hahmottaa tulevaisuutta tai ainakin herättää ajatuksia sen suhteen. Mä itse koen, että mun tehtävä on jotenkin saada ihmisiä miettimään, että minkälainen tulevaisuus me halutaan. Puhua paljon teknologiasta, työelämästä, vastuullisuudesta, taidoista. Ja mä oon huomannut, että tulevaisuus on aihe, mikä kiinnostaa kaikkia, koska me kaikki ollaan menossa tulevaisuuteen. Ja tietysti mielessä niin kuin se meidän suhde, mikä meillä on tulevaisuuteen. Jotkut ajattelee, että jotain vain tapahtuu ja me ei voida sille mitään. Tuolla jossain piilaaksossa tehdään ja me seurataan täällä, mutta sitten toiset ajattelee, että eipäs kun me tehdään nimenomaan, se on meidän käsissä, että minkälainen se tulevaisuus on. Ja mä yritän niin kun, ehkä sit vaalia semmoista uskoa tulevaisuuteen, että se on meistä riippuvainen, että mitä me halutaan ja mitä me tehdään. Niin jotenkin mä ajattelen, että me eletään niin kiinnostavaa aikaa, siis kun katsoo ihmiskunnan historiaa ja sitä, minkälaisia työkaluja, mahdollisuuksia, teknologioita meillä on. Toisaalta niitä haasteita, mitä me tällä hetkellä nähdään, niin tämä on semmoinen aihe, mille mä oon halunnut omistaa niin kuin oman panokseni, että nämä teemat ei jotenkin jäisi semmoiseksi, että jutellaan, jos ehitään ja kerätään ja joo, ihan kivaa, vaan että se on tosi tärkeää, että me yhdessä pohditaan, että mihin suuntaan tätä maailmaa pitäisi viedä. Sä et kuitenkaan opiskellut futuristiksi, vaan sä opiskelit sävellystä. Mennään siihen kohtaan, mutta miten sä päädyit futuristiksi? Milloin se ensimmäistä kertaa tui sulle, että sä ehkä kutsuit tai joku muu kutsui sua futuristiksi? Se itse asiassa meni tolleen, että mua alettiin kutsumaan futuristiksi. Mä en itse koskaan sitä sanaa alkanut käyttämään ja mä en oikein tiennyt, mikä mun oma suhde siihen on. Koska sillä, missä mä olin Piilaaksossa, mä olin NASAn tutkimuskeskuksessa ja Jenkeissä se sana futuristi on, se ehkä on vähän eri asia kuin täällä meillä. Täällä mä ehkä vielä hyväksyn sen, että mua kutsutaan näin, mutta Jenkeissä niin se olisi vähän eri kaliberi juttu. Niin miten musta tuli futuristi? Mä en ajatellut tai mä en tavoitellut sitä, että okei, nyt musta tulee tämmönen puhuva pää ja mun pitää päästä niin kuin kertomaan kaikille asioita tulevaisuudesta, vaan ennemminkin se oli hyvin syvä se tarve, minkä mä huomasin siellä Piilaaksossa, että on paljon aiheita ja teemoja, mihin mä oon päässyt kurkistaa sisälle. Täällä Piilaakson kuplassa, Googlen kainalossa, ihan kiva niin kuin nähdä kaikkea hienoa, mutta oli semmosia asioita, mistä mä koin, että Suomessa ei ole vielä jotenkin ainakaan liikaa puhuttu. Ja kun mä sitten sieltä menin lopulta Piilaaksosta eka Myanmarin, me mentiin tekemään sinne yhtä projektia, musta non-profittia, ja sitten sieltä lopulta palasin Suomeen, niin mä jotenkin koin, että nyt on sen verran saanut nähdä maailmaa niin Piilaaksoa kuin toisaalta kehitysmaata, Myanmaria, niin mä haluan päästä jotenkin antamaan eteenpäin niitä asioita, mitä on oppinut, koska mä uskon, että siitä olisi hyötyä meille. Ja ihan täysin puhtaasti tarpeesta, että hei, mulla on sanottavaa, mulla on jotain, niin kuin, että kun sä ajattelet, että jos pääsee vaikka puhumaan ihmisten eteen, on tunnin slotti ja sulla on ihmisten huomio, niin se on ihan uskomaton mahdollisuus, kun ajatellaan, että mihin tämä aika pitäisi käyttää, siis mikä on kaikkien ennen ihmisten huomion arvosta. Ja se pitäisi ehkä mennä niin, että ihmiset eka ajattelee, että mikä on niin tärkeää, että se ansaitsee tulla sanotuksi, siitä pitäisi puhua nyt. Eikä niinkään, että hei, mä haluan olla puhuja, mistäs mä menisin puhumaan, vaan sen pitää lähteä siitä, että okei, sä todella välität siitä. Ja se näkyy, jos ihminen on intohimoinen, niin se tarttuu monesti. Ja mä luulen, että mullakin se innostus, mikä mä olin saanut siellä niin kuin
piilauksessa vaikka, niin se näkyy. Niin mä koin hyvin vahvasti sen, että hei, mä haluan nyt herättää keskustelua näistä tulevaisuuteen liittyvistä teemoista. Ja sain yhden keikan tehtyä, ihan kiitos se, kuka nyt olikaan se ensimmäinen, mutta sitten tuli referenssi, sai toisen, sitten taas palautteita sai, tuli kolmas, ja sitten se alkoi pikkuhiljaa kasvaa, ja nyt tilanne on se, että mä teen sitä niin kuin päätyönä, niin eli se tavallaan ihan orgaanisesti lähti kasvumaan. Mä en ollut julkista tai mikään semmoinen stara, jota pyydetään, että hei, kun toi kaveri pyydetään, niin kaikkien mielenkiinto herää, vaan se lähti kaikki sillä niin kuin sisältö edellä, että joku outo nuori tulee tuolta kertomaan meille tulevaisuudesta, mutta niin se lähti liikkeelle, ja mä oon tosi iloinen, että mä oon saanut tehdä tätä työtä jo muutama vuoden. Ja mä muistan yhdessä, mä vähän starkkasin sun IG, että yhdessä näistä puheista, siinä oli kuva, ja sun titteli taisi olla Disruption data-analyytikko tai jotain vastaavaa, ja mä olin silleen, että hetkinen, että tässä ei ole nyt brändääjä ollut kunnassa, että se futuristi kuulostaa kyllä paremmin, mutta kerro, niin kuin, mitä toi Disruption data-analyytikko tarkoitti? Tässä on nyt ehkä 7 tai 8 vuotta. Joo, se mun kaveri keksi sen tittelin Disruptio-analyytikko, ja se, mä tein niiden firmalle pari projektia, niin kuin, ja se oli tavallaan se titteli, millä mut sinne niin kuin sit ikään kuin otettiin töihin, se syntyi ihan niin kuin, ei mitään sen sanotaan niin kuin virallisempaa tai vakavampaa, että se oli lähinnä semmoinen niin kuin hauska titteli, mutta se disruptio oli yksi niistä ensimmäisistä teemoista, mitä mä silloin aloin puhumaan joskus 2016-2017, että se oli asia, mistä toki on puhuttu Suomessakin jo tietyissä piireissä pitkään, mutta silloin se oli vielä erilailla tuore ja kiinnostava aihe, ja se niinku auttoi ehkä sit ymmärtämään, miten ne murrokset tulevaisuudessa todennäköisesti tulee tapahtumaan, että kun joku yllättävä ulkopuolinen asia vaikka keksitään tai joku alusta tulee tai jotain mikä katkaisee sen trendin tapahtuu, niin se oli yksi niistä ensimmäisistä teemoista, niin tähän teemaan sopi hyvin tämä tittelikin sitten. Kyllä. Sä olit siellä NASAn tai piilauksossa, siellä tietenkin opit tästä, mutta miten se jatko meni, koska sä et opiskellut tätä vieläkään niin kuin koulussa, vaan oliko se vaan, että sä olit utelias, sä ihmettelit näitä asioita, ja sit sä huomasit, että sua itse kiinnostaa tosi paljon, muitakin ehkä kiinnostaa, ja sit sä pikkuhiljaa syvennyit pidemmälle siinä. Joo, ja siis tää Piilaakson komennus, niin vaikka se ei siis ole virallinen yliopisto, se nimi on Singulariteetti-yliopisto, mutta sieltä ei tule mitään tutkintoa, niin meillä oli siis hyvin intensiivinen niin kuin sukellus näihin teemoihin. Piilaakson jopa maailman huippupuhujia vuoroin Stanfordista, Googlelta, Facebookilta, mistä ikinä kertomassa. Me käytiin ihan järjestelmällisesti informaatioteknologiat läpi, että mitä on, miten ne toimii, mitkä niiden vaikutukset ehkä on. Käytiin YK:n kestävän kehityksen haasteet läpi, että minkälaisia ongelmia meillä on maailmassa ja ylipäätään mihin suuntaan ehkä ollaan menossa. Ja sitten heidän se tavallaan niin kuin visio oli se, että näillä uusilla teknologioilla, eli työkaluilla, mitä meillä on aikaisemmin ollut, me voitaisiin takata jotain näitä uusia valtavia ongelmia tavoilla, millä aikaisemmin ei ole pystytty niitä ratkaisemaan. Ja sitten meitä niinku haastettiin miettimään, että miten uusia teknologioita voisi käyttää niinku maailman tärkeimpien ongelmien ratkaisemiseen. Ja siellähän me perustettiin tämän non-profit mun ystävän kanssa, että lähdettiin tekemään opettajan koulutusta virtuaalitodellisuudessa. Eli autettiin opettajia Myanmarissa hyppää suomalaisiin kouluihin tai kouluihin ympäri maailmaa, koska ne ei ole koskaan nähnyt mitään muuta kuin niiden oma systeemi, oma koulu, mikä on hyvin semmoinen vanhakantainen, opettajakeskeinen, armeijatyylinen pedagogiikka, ja edelleen tulee kepistä, jos vastaat väärin ja niin edelleen, niin heille on tavallaan vaikea mennä myymään tämmöistä vaikka suomalaista oppilaskeskeistä pedagogiikkaa, ja jotenkin ei se teoriakirjoista niin kuin välity, että mitä siellä luokassa pitäisi tehdä, vaan se pitää kokea, se pitää nähdä. Ja kyllä mä ainakin muistan, kun mä olin koulussa, niin monesti opettajien lennät eri puolta maailmaa niin kuin sinne meidän luokkiin observoimaan ja katsomaan, että tämmöinen se on. Niin mä ajattelin, että tehdään toi saman digitaalisesti. Kun me lähdettiin tekemään sitä Myanmariin, niin sitten huomattiin, että ollaan ehkä vähän aikaamme edellä. Tuli ongelmia niin kuin datan saatavuuden suhteen, siellä sähköt katkeilee päivittäin. Siellä on sellaisia niin kuin haasteita, mitä ei ehkä itse osannut tajuta, kun meidän lähtökohdista lähtee niin kuin tekemään jotain. Niin sitten me siirryttiin enemmän lisätyyn todellisuuteen. Eli alettiin tekemään niin kuin lisätyn todellisuuden sovelluksia kouluihin, ja sitten laitettiin Kaakkois-Aasiaan muihinkin maihin eri kielille.
Mutta niin kyllä se Piilaakson niin lähtölaukaus, kyllä se oli aika semmoinen, että siellä tavallaan niin opiskeltiin, käytiin läpi paljon keissejä ja sai niin kuulla todella ansioituneilta ihmisiltä, että miten he ajattelee, vaikka tekoälystä just nyt, tai mitä he ajattelee eri teknologioista, niin vaikka se nyt ei ollut formaalia opiskelua, niin kyllä mä sanoin, että se oli niin ihan uskomaton mahdollisuus. Meitä oli 80-40 eri maasta, niin aika monta erilaista taustaa, kulttuuria, näkökulmaa edustettu, ja se porukkahan oli se kaikista tärkein juttu. Meillä on edelleen semmoinen yhteisö, että kun jotain maailmassa tapahtuu, niin chatti laulaa, ja mä vaan somen, mä näen heti, että mitä kukin ajattelee. Että se on tosi tärkeää, että sä pidät yllä sitä, että sä päivität osaamista, tietoa, koko ajan pyrit pitää silmät ja korvat auki, niin se tavallaan antoi semmoisen niin kuin pohjan sille, että kun tästä mennään eteenpäin, niin tietää, että mulla on niin kuin ihmisiä, joita mä pystyn konsultoimaan ja kysymään, ja joiden kanssa voi niin kuin keskustella näistä aiheista. Niin se on tavallaan antanut semmoisen niin kuin varmuuden, että okei, näihin tietoihin pohjaten mä pystyn niin kuin jotain näkemykseni jakamaan. Vaikka tietenkään mulla ei ole koskaan ollut se tyyli, enkä mä niin kuin haluan ollenkaan, että se menee semmoiseen julistamiseen. Sekin on Piilaaksossa ehkä mun mielestä valitettavan yleistä, että tullaan niin kuin kertomaan, että tulevaisuus on tämmöinen ja näin se menee. Ja monesti lähtee liikkeellekin jopa siitä, että maalataan aika kauhukuvia, niin kuin jo dystopioita, ja sitten sanotaan, että mulla on avaimet, mä voin ratkaista tämä, ja sitten tulee lasku perässä. Ja musta se on vähän niin kuin, mä en tykkää sitä ollenkaan, vaan mieluummin niin, että niin kuin tullaan herättää ajatuksia. Ja niin kuin aina pitää olla valmis lähestyä jotain aihetta molemmista näkökulmista. Tavallaan pystyt argumentoimaan myös itseäsi vastaan. Ja se on niin kuin tärkeää, että tulevaisuus, kun eihän kukaan tiedä. Ei sitä ole. Sä et voi olla oikeastaan väärässä. Niin se ei tavallaan mene semmoiseksi, että me aletaan niin kuin väärällä tavalla ihannoimaan jotakuta. Että hei, tolla on vastaukset. Nyt kun toi sanoi noin, niin tehdään näin. Vaan mieluummin niin kuin sanotaan tästä näkökulmasta, ottaen tämä trendi huomioon. Toisaalta tämä voi yllättää meidät. Ja sitten yritetään semmoista synteesiä niin kuin muodostaa, että tässä on nyt 5 mahdollista tulevaisuusskenaarioa tai 5 mahdollista suuntaa, joku näistä ehkä toteutuu. Ja sen tulevaisuuspuheen idea ei ole se, että, tai mun mielestä sen ei pitäisi olla se, että kuka osui oikeaan, että kuka sanoi 20 vuotta sitten, että minä vuonna tulee, kuinka paljon laskentatehoa, vaan se on enemmänkin se, että kun me puhuttiin näistä, niin me luotiin tietoisuutta. Ja sitten mitä ikinä tapahtuikaan, niin me oltiin nopeita reagoimaan, koska me oltiin tietoisia, että näin voi käydä. Ja vaikka pandemia, mikä yllätti aika monet, niin tässä mielessä moni oli, minä mukaan lukien, aika ulapalla, kun ei osannut tämmöistä niin kuin oikeasti nähdä, ja kun sitten ei ollut puhuttu, sitä ei ollut pidetty yllä, niin se reaktiokin sitten viivästyi, tai me ainakin oltiin ehkä hitaampia sen suhteen. Niin se, että tulevaisuuspuheen ehkä ajatus on niin kuin nostaa mahdollisuuksia niin kuin puheeksi niin, että kun joku niistä mahdollisuuksista sitten toteutuu, niin me ei lähdetä nollasta liikkeelle, vaan me tiedetään, että okei, toimitaan. Joo. Tuo on kyllä tosi mielenkiintoista. Tuo heti, niin kuin, okei, tuossa voi miettiä tulevaisuutta niin kuin tosi pitkälle tulevaisuuteen. Tai ihan esimerkki, Risto Siilasmaa puhuu skenaarioajattelusta. Ja sehän on, että okei, yritys on tässä tilanteessa, katsotaan seuraavaa muutamia vuosia ja mietitään käytännössä 10 eri skenaarioja. Ja sitten se on just toi, mitä sä puhut, että ollaan vähän valmistautuneita, mitä voisi käydä. Just niin, ja se, että uskalletaan niin kuin etsiä sitä semmoista pitkän tähtäimen tavoitetta, jotta voidaan sitten ottaa steppejä taaksepäin. Et jos tämä on se, mitä me halutaan, niin mitä nyt pitää tehdä? Miten me päästään sinne? Mitkä ne niinku askeleet on sinne? Ja aika harvoin näitä niinku oikeasti vakavissaan kovin moni miettii, että mikä on vaikka ihmiskunnan endgame. Niinku oikeasti. Mihin tämä kaikki johtaa? Mihin me pyritään? Miksi me ollaan täällä? Onko meidän tavoite se, että et meidän endgame on saada kaikki sairaudet pois maailmasta? Vai onko se, että me eletään 200-vuotiaiksi tai ikuisesti? Onko se meidän tavalla, että sitten me ollaan niin kuin ihmiskuntaan niin kuin päässyt maaliin? Vai onko se, että ei, kun me päästään niin kuin multiplanetaarisiksi niin kuin avaruuden valloittajiksi? Että ei, kun se on niin kuin se endgame lähteä täältä menemään. Vai? Ja kun tämä on niin kuin, aina voi kysyä, entäs mitä sen jälkeen? mitä sitten tapahtuu? Niin tavallaan se, minkälainen tulevaisuus me halutaan? Mihin suuntaan tätä pitää viedä? Ja sitten kun me tiedetään suurin piirtein mihin suuntaan, niin sitten voidaan tavallaan palata takaisin tähän päivään, okei, miten sinne päästään. Onko miettinyt itsellesi, mikä on sun endgame? Onko miettinyt sun tulevaisuuteen eri skenaarioita, jotain siis mitä sä haluat jakaa? Henkkohtelmassa, niin joo, ja varmaan kaikkien pitäisi miettiä se, että milloin voi niin kuin olla tyytyväinen
elettyyn elämään. Mulle varmaan se, että en mä niin kuin koe, että se epäonnistuminen olisi pahinta, mitä voi käydä. Että se ei ole tavallaan se, mitä mä pelkään, vaan ennemminkin se, että mä onnistun jossain ihan turhassa. Tai musta tulee menestynyt, mutta sillä ei ole mitään väliä. Tiedätkö, piilauksessa tuli vastaan paljon esimerkkejä, tai nyt ehkä paljon, mutta välillä sitä miettii, että nämä on niin älykkäitä, fiksuja, supertyyppejä, ne käyttää tämän kaiken kapasiteetin potentiaalin asioihin, millä nyt ehkä niin paljon väliä, tiedätkö, että joku kehitti koirien deittailuäppiä. Sitten mä sanoin, että wow, sitten on näitä sovelluksia, missä heität sen ilmaa, ja sitten se mittaa se sovellus, kuinka korkealle se puhelin lennä, sitten jengi kilpailee, että kuka saa sen korkeimmalle. Niin kuin, me voidaan tehdä kaiken maailmasta niin kuin hauskoa ja hullua ja hölmöä, mutta sitten kun miettii, että se vie aikaa, sanotaan, että 10 vuotta menee sen koirien deittoilepin kanssa, niin entä jos sä rikastut silleen, se onnistuu, se menestyy, ja, niin sitten sä voit ajatella, että hei, et onnistuu, mutta muuttiko se mitään? Oliko sillä mitään väliä? Hirmuinen uhraus ja paljon näin vaivaa ja väsytin itteni, mutta minkä takia? Niin toi on ehkä se, mitä mä enemmän pelkään, että mä jossain kohtaa ajaudun tai huomaamattani alan välittää vääristä asioista. Joo, ehkä kaikki maailman meritit ja palkinnot ja huomiot ja kunnianosoitukset ja mitä ikinä voi niin kuin ihminen jahdata. Ja sitten kun sen kaiken on saanut, huomaa, että hei, ei se tunnu miltä, ei se ollutkaan sen arvosta. Ja mä mieluummin yritän niin kuin tsekata itseltäni, että et, jos mä yritän jotain oikeasti arvokasta, jotain tärkeää, niin se ei haittaa, vaikka mä epäonnistun siinä. Mä silti tiedän, että mä yritin. Mutta se, että jos mä onnistun väärissä asioissa, niin se kalvaa myöhemmin. Mm. Et mun arvot oli ihan vinksalla, mun fokus oli ihan kadoksissa. Ja ehkä se mun endgame, kun kysyt, niin on just toi, että et mä voin joskus sit sanoa silleen, että et ainakin yritin parhaani. Ja mä en usko, että sit vaikka mitä ikinä tekisi, niin ei nyt silleen kadu, koska kuitenkin kaikesta oppii, kaikki aina vie eteenpäin tavalla tai toisella. Mutta ehkä se, että jos nyt jonkun suhteen aikoo itsensä väsyttää, kun monesti työpäivän jälkeen tai viikon jälkeen on väsynyt anyway, niin miksei nyt saman tien yrittäisi jotain vähän rohkeampaa. Hmm. Niin mä oon yrittänyt omalla osallani tehdä jotain, milloin se jotain väliin. Yeah. Kerro jostain sun epäonnistumisesta tai näennäisestä epäonnistumisesta, joka on silloin tuntunut tosi pahalta, mutta josta sä oot sit jälkikäteen oppinut valtavasti. No, niitä on paljon ja mä en tiedä, kuinka, onko ne jotkut niinku isoja vai pieniä epäonnistumisia. Ja mulle ehkä se epäonnistuminen, mä yritin tehdä itselleni semmoisen mindsetin jo kauan aikaa sitten, että kun mä lähden tekemään jotain uutta, niin joko mä onnistun tai mä opin. Tää ei voi loppua huonosti, tää ei voi mennä päin prinkkalaan, koska pahimmassakin tapauksessa mä saan siitä jotain, mä ymmärrän paremmin ensi kerralla sit. Niin silloin mä jotenkin, tai sen takia mä en siinä mielessä koe, että mä olisin niin kuin epäonnistunut, niin kuin, vaan mä oon yrittänyt aina kääntää ne sit kuitenkin jotenkin avuksi. Mutta se on vaikeeta tietenkin, ei aina ole helppoa jotenkin sitten vaan niin kuin ajatella, että uutta motokoukkuja, kyllä se siitä, vaan se, kun jotain tapahtuu, niin se avaa meidät niin kuin reflektiolle. Ja kriisi niin kuin herkistää meidät sit miettimään, mitä väliä tällä, miksi tätä tehdään, tuleeko tästä mitään, kantaako tämä. Kyllä mä yritän niin kuin, sen sijaan, että mä yrittäisin hypätä niiden yli niiden hetkiin, niin mä yritän sitten jotenkin kuitenkin sit kaikista kliseistä huolimatta niin kuin oppia niistä jotain. Yeah. Niin mä en. Että epäonnistuminen on ehkä epäonnistuminen silloin, kun siitä ei opi mitään. Tai se ei mitenkään auttanut. Ja sitten tuolla ajatuksella niin on löytänyt itsestään sit rohkeutta lähteä kokeilemaan aika isojakin juttuja, että joko mä onnistun tai mä opin. Mä en ollut koskaan ollut Aasiassa ennen sitä, kun mä päätin perustaa non-profitin ystäväni kanssa sinne. Ja lähdin niin kuin vailla kielitaitoa, mitään ymmärrystä siitä. Mä olin säveltäjä, kun mä hain siihen kouluun, missä opiskeltaisiin tulevaisuutta Nasalla. Kuka säveltää? Niin sitten kun niin kuin ottaa sellaisen asenteen, että kokeillaan, katsotaan, että tämä voi päättyä joko hyvin tai hyvin, niin sitten sit uskaltaa ottaa riskin. Ja mä luulen, että se riskin ottaminen, niin se on helpompaa kuin löytää jotain, mikä on tarpeeksi siis silleen arvokasta tai tärkeää. Että niin kuin pienten tai et jos se on joku semmoinen asia, minkä sä tekisit, vaikka sä tiedät, että sä epäonnistut siinä, mutta sä tekisit sen silti, niin tavallaan se on
mulle sellainen merkki, että okei, nyt pitää tehdä. Siis et sanotaan, että jos tulee mokaa, niin se ei tarkoita, että se epäonnistumisen pelko estää sua kokeilemaan. Siis tämä ehkä abstraktia, vanhemmuus, johtaminen, asioita, missä varmasti tullaan epäonnistumaan. Hmm. Mutta se ei tarkoita, etteikö pitäisi yrittää. Yeah. Niin se on ehkä semmoinen, että jos joku vastoinkäyminen saa mut kokonaan niin kuin luovuttamaan tai menettää jotenkin toivoni, niin sitten mä tiedän, että mä en tehnyt oikeasta syystä tätä. Yeah. Mutta jos se vastoinkäyminen, se epäonnistuminen saa mut jollain tavalla sisuntumaan, että ei kun nyt mulla on paremmat chanssit ensi kerralla, kun nyt mä tiedän, että toi ei toiminut, niin sitten mä tiedän, että mä niin kuin tein oikeasta syystä. Eli pitää ehkä niin kuin reflektoida myös sitä omaa suhtautumista, kun tulee se epäonnistuminen, niin miksi reagoi niin kuin reagoi ja mistä se kertoo? Ja se voi olla aika arvokas oppi, että kannattaako jättää, koska sekin on taito. Vai itse asiassa päinvastoin älä luovuta. Yeah. Että se on niinku, se on myös taito. Yeah. Mutta sehän on hyvin vaikeaa aina niinku osata sanoa, että milloin on tarpeeksi, mikä on niinku oikea aika lopettaa tai aloittaa. Sä sanoit, että sait säveltäjä, kun sä lähdit sinne NASAn, niin palataan vielä siihen. Sä opiskelit Sibelius Akatemiassa ja ymmärtääkseni sinne on erittäin haastava päästä ja niin kuin kansainvälisestikin ihmiset hakee sinne. Sä pääsit sinne. Kerro vähän niin kuin näistä vuosista ja miksi sä halusit olla säveltäjä, mitä sen jälkeen kävi? Joo, se musiikki ja sävellys oli mun ihan ensirakkauksia, kun ajatellaan, että mä olen pienestä asti soittanut selloa ja pianoa ja 13-vuotiaana noin mä aloitin opettaa itselleni pianosoittoa. Mä siis ei ollut opettaja, vaan mä aloitin niinku selvittää, miten tää toimii. Ja siis jotenkin se oli niinku palapeli, se oli niinku haaste, että okei, mustiin valkoisiin, miten tää? Ja sit mä vähän niinku aloin selittää sitä itselleni semmoisella tavalla, mikä oli niinku hirveän teoreettinen, mutta mä tavallaan niinku järkeistin sitä. Mulla oli Disney-sointu, mulla oli metsäsointuja. Ja kun mä olin vaikka kuullut, että hei, täältä se kuulostaa, että tää mulle tulee mieleen siitä. Mutta mulla oli niinku teoreettista niinku pohjaa vielä silleen. Niin sitten myöhemmin, kun mä aloin niinku kiinnostua säveltämisestä, niinku elokuvamusiikki vei mut ihan mennessään silloin, niin mä tajusin, että mun on pakko oppia tää teoria niinku kunnolla. Ja mä aloin sitten opiskelemaan eka kirjastoissa ja muualla, ja sitten tuli tää sävelkello, eli mulla oli semmoinen keksintä, millä autetaan lapsi oppii musiikin teoriaa, millä mä alun perin siis selitin itselleni näitä asioita. Mutta jossain siinä 15-16 niin kuin alkoi olla selvää, että kyllä tämä musiikki on mun juttu, musta tulee säveltä ja mä haluan olla niin kuin seuraava joku Sibelius tai joku vastaava. Että mulle musiikissa piili niin paljon niin kuin salaisuuksia. Se oli niin kuin uskomaton, miten niin tehokkaasti musiikilla aina päästi niin kuin ihon alle. Se avasi maailmaa ja se oli niin jotenkin ne tunnelmat, mitä siellä. Mä niin kuin koin hyvin vahvasti. Mulle ei tarvitse antaa kuin joku, niin mä olen ihan kananlihalla. Mä olin, että wow. Ja mä olin 13-vuotiaana Mozartin syntymäkodissa ja siellä mä niin kuin näin, että Mozartkin oli ihminen. Mä tavallaan siellä tajusin sen, että kun se oli ollut mulle tämmöinen puolijumalahahmo, joka teki joskus kauan aikaa lapsinero kaikkea. Sitten kun mä näin, että tuossa on sen hiuksia, tuossa on sen paperit, sen vaatteet, sen viulu, niin sen tavallaan tajusin, että ei tämä ole mahdotonta, että jos mä haluan, mustakin voisi tulla tämmöinen. Niin mulla oli hyvin kova drive, että okei, säveltäjä, musta tulee säveltäjä ja mä tiesin heti, että lukiossa mä hain saman tien Sibelius Akatemiaa. Olimme nuorisokoulutuksessakin ja pääsin sinne ja jotenkin en malttanut odottaa, että mä halusin niin kuin ymmärtää, että miten mä voin musiikilla luoda jotain niin merkityksellistä, mitä niin kuin itsellä oli ollut jotenkin, että se oli niin iso juttu. Mutta niin, eli mä päädyin sinne Sibelius Akatemiaan. Me sävellysluokassa on se 2-3, mitä otetaan vuodessa sisään. Se on niin kuin hyvin semmoista henkilökohtaista, siis se opetus monessa mielessä siellä on niin kuin paljon one-on-one opetusta ja se oli niin kuin hyvin kasvattava kaikin puolin, että kun saa jonkun aikuisen kanssa niin kuin viikoittain käydä läpi. Ja säveltäminenkin on tosi paljon tekniikkaa ja teoriaa ja historiaa, mutta se on myös paljon niin kuin keskustelua, niin kuin pohtimista, taidetta, observointia, haastamista. Ja se opetti ajattelua, se antoi hyvin paljon niin kuin semmoista laajuutta sitten ehkä niin kuin aina kyseenalaista, haastaa, tulee eri kulmasta ja niin kuin ehkä myös huomata niitä omia niin kuin semmoisia, no ehkä rutiineja, mutta maneereja, semmoisia tapoja, millä on tavallaan, niin kuin, mihin on aina lukossa. Ja se oli ihanaa, kun aina joku tuli ulkopuolelta, että miksi sä teet noin, miksi sä teet tällä tavalla, aina. Niin se oli tosi, niin kuin musta piti, mä olin ihan täysillä siitä, että musta tulee säveltäjä.
Mutta se sävelkilla, mistä mainitsin, niin se alkoi vetää vähän niin toiseen suuntaan. Se alkoi, niin kun me tehtiin sitä appi, se sai rahoituksen, meni patentit läpi ja se alkoi, niin kun, sit tuli tuote, sit tuli yritys ja se jotenkin vei mua pikkuhiljaa sinne niin yrityspiireihin, mikä oli ihan toinen vastapaino taas niin säveltämiselle. Ja sitten mä huomasin, että hei, tämä on aika kiinnostavaa, nämä niin tämmöiset startup-pöhinät muut, mitkä oli mulle silloin ihan uutta ja jännittävää. Ja sitten jossain kohtaa, kun tuli tämä piilaakso juttu, niin mä ajattelin, että hei, kokeillaan. Tämä on niin semmoinen kiinnostava juttu, että katsotaan mitä käy. Ja mä ajattelin, että ehkä mä voin niinku teknologiaa ja taidetta yhdistää. Mä voin tehdä tekoälyllä sinfonioita ja mä voin tehdä virtuaalitodellisuuskonsertteja. Niinku tää oli mun taka-ajatus myös, että mä yhdistän nämä. Mutta sitten kun se piilaakso oli niin silmiavaa kokemus, niin mä siellä jonkinlaisen kriisin sitten kävin kai läpi, että kun on niin paljon muutakin kiinnostavaa kuin vaan säveltäminen. Et voisinko mä itse asiassa, sallisinko mä itselleni sen, että mä vähän niinku kokeilisin myös ehkä tämmöisiäkin juttuja. Ja, ja sitten vähän niinku alkoi niinku luontaisesti, mä aloin niinku gravitoitua sinne semmoiseen, niinku, että pitää tehdä jotain, millä on merkitystä niinku maailmassa sille, että mä voin auttaa opiskelijoita kehitysmaissa. Mä voin niinku, et säveltäjänä se vaikutus oli monesti se, että se voi olla hyvinkin syvällä ja hyvinkin vaikuttava kokemus, minkä mun vaikka kappale saa aikaa, mutta mä en koskaan saa kuulla tai tietää sit säveltäjänä, että joku tuolla jossain ehkä tälläkin hetkellä kuuntelee jotain biisiä, mutta se ei niinku palaudu mulle. Yrittäjänä mä tiedän tasan tarkkaan, kuinka monta tyyppiä on ladannut ton appin, kuinka moni just nyt käyttää sitä, mihin sitä on myyty, kuinka paljon ketä. Niinku, mulla on se kaikki data. Ja mä huomasin, että mä alan ehkä enemmän kuitenkin tykkää siitä, että mä näen niinku konkreettisesti, mitä mä saan aikaan, kuin vaan se, että mä tiedän, että tuolla on joku, joka tykkää mun kappaleista vaikka. Plus se oli ihan myös konkretian tai no, käytännön kautta niinku tuli selväksi, että säveltäjän ammatti on aika, se on erilainen polku, jos haluaa breikkaa losissa säveltäjä, leffa säveltäjä, niin se ei ole helppoa ensinnäkään, mutta se, että pitää olla aika paljon niin kuin kilometrejä taustalla ja kansainvälistä uraa ja niin edelleen, että sillä todella niin kuin, pärjää. Mä huomasin, että ehkä se on helpompi pitää harrastuksena tai semmoisena niin kuin intohimona, mutta nämä tulevaisuusjutut on nyt semmoisia, että tämä on niin erityinen aika historiassa, että mä jotenkin heitän itteni nyt näille. Yeah. Niin nyt kun katsoo taaksepäin, en missään nimessä kadu, vaan mä mieluummin ennemminkin näen sen niinku hienona semmoisena, niinku, jotenkin mä oon kiitollinen siitä, että on saanut niinku niin kahta eri asiaa tehdä täysillä, mitkä mun mielestä todella paljon niinku tukee toinen toistaan. Että taide, niinku, mä oon oppinut sävellystunneilla yrittämisestä ihan hirveästi. Mitä ihmiset ehkä ajattelisi, kun ethän sä nyt siellä käy mitään niin kuin talousasioita läpi. No ei, mut se on ihan sama asia, kun sä lähdet tyhjältä pöydältä sävellyksen tai tuotteen kanssa. Sä istut paikallaan, fokus, visio, mitä sä teet. Teet suunnitelma, alat työstää sitä, iteroit. Eiks vaan, siinä on niin paljon semmoista, niin kuin, että lähdetään rakentamaan jotain. Yeah. Niin mä huomasin, että tää auttaa tosi paljon. Piilaaksossa mä huomasin, että hei, tämä, miten mua täällä niin kuin haastetaan, auttaa mua tosi paljon niin kuin miettiä taidetta vähän eri tavalla ja taiteen tulevaisuutta myös. Ja mä aloin huomaamaan, että ei nämä asiat ole niin kuin poissulkevia, vaan ne niin kuin, siellä on semmoisia kiinnostavia yhtäläisyyksiä, kiinnostavia niin kuin linkkejä. Ja sen jälkeen mä oon jotenkin liputtanut tosi paljon rönsyilyn ja haahuilun suhteen, koska mä oon itse saanut sitä niin paljon, että yllättävällä tavalla asiat tukee toinen toistaan. Mutta jos Opolta olisi kysynyt, niin eihän se olisi osannut niinku neuvoa, että teekä sävellystä ja mene sitten niinku tulevaisuusjuttuihin, vaan se, niinku, se oli, mä olin onnekas, kun mä tavallaan jotenkin sain löytää myös uuden intohimon ja mennä sitä kohti. Ja mä luulen, että meidän niinku työelämän aikana meillä on monta eri työuraa. Ja meidän pitäisi sekä asennoitua silleen, että se, on niinku, se on nyt yhtä, kohta toista ja meitä elää niinku monta eri työuraa tämän elämän aikana, niin se on hyvä. Se on ihanaa, että saa luon uudistaa ja kehittää itseensä. Jos mennään tuohon, että musiikilla on sulle iso vaikutus, niin ohjaako se jotenkin sun fiiliksiä, sun tunnetilaa musiikin avulla? Kannattaisiko ihmisten kokeilla sitä? Koska mä tiedän, niin kun, että mulla on muutamia kappaleita, jos mä tiedän teen tietty juttu, mä editoin tiettyä, mulla on yksi biisi, sama kun mä valmistaudun fudismatsiin, mulla on yksi biisi, joka mut laittaa sen tilaan, niin onko sulla joku oma soundtracki erilaisille jutuille,
tai käytätkö sä niin kuin hyväksi sitä, että musiikilla on sulle niin iso vaikutus? Kyllä mä oon yrittänyt valjastaa sitä moneen, mutta sillä on myös itseisarvo. Mä vaan tykkään, siis että mä nautin, se luo niin kuin ulottuvuuksia elämään, se luo värejä arkeen. Mutta kyllä mä huomasin, että niin kuin vaikka kirjoittaessa, niin mä oon kuunnellut vaikka Andy McKee kitaristia tosi paljon, joka taitavalla tavalla luo semmosia, no käykää kuuntelemassa se, mutta että tavallaan niin kuin, kyllä sitä pystyy niin kuin ehdollistamaan itseensä. Nyt viime aikoina mä oon kuunnellut kirjoittaessa esimerkiksi Max Richteriä, joka on muutenkin kaiken puolin, niin kuin, sitä voisi ihan vaan niin kuin, kuunnella tosi tosi paljon ilman mitään siis niin kuin, välinearvoa, vaan se on niin kuin sellaisenakin on todella upea. Minkälaista musiikkia se siis on? Se on, no hänelläkin on kyllä laidasta laitaan, mutta mä tykkään, tai mitä pitemmälle opiskelut eteni ja ehkä sitten ikäkin tuli pikkuhiljaa lisää, niin mä aloin tykkää niin kuin ihan karsitummasta materiaalista. Nuorempana mä kikkailin, tein hirveästi kaikki jänniä juttuja ja teoreettisesti ja teknisesti paletti oli laaja ja mä ja niin kuin kaikenlaista aina kokeilin ja yritin. Mutta pikkuhiljaa myöhemmin niin alkoi niin kuin karsiutumaan asiat. Tauot alkoi pidentyä ja alkoi pikkuhiljaa niin kuin löytää enemmän semmoista kaarta ja semmoista. Niin kuin, ja nyt se on niin kuin, jotkut sanoisivat minimalistista, mutta mulle riittää, kun on joku yksi ääni, kun se on soitettu hyvin, tai siinä on niin kuin hyvä niin kuin kvaliteetti, siinä on hyvä laatu, niin se, tota, se on kaunis. Ei se tarvi niin kuin liikaa yrittämistä. Niin mä tykkään siitä, että kun tulee kappale, siinä on tilaa, siinä on, niin kuin, sä voit olla sen sisällä, sen kappaleen sisällä, sä voit niin kuin, jotenkin, sä voit viettää aikaa, se on niin kuin tila, se on jonkinlainen semmoinen, mikä kutsuu sut sisään. Siis, nämä on tämmöisiä ehkä niinku tapoja kuvata musiikkia, mikä sitten niinku, sehän on hyvin subjektiivista, mutta mä tykkään semmoisesta musiikista, mikä jättää mulle niinku mahdollisuuden osallistua. Et se ei ole tehty täyteen, se ei ole tehty niinku jotenkin, vaan siinä on jätetty sopivasti ilmaa, niin että mä voin olla siellä sisällä. Tosi, tosta tulee mieleen niinku YouTube-videon tekeminen, koska se, että mä lähdin sieltä, että mä oon tehnyt niin kuin mainosvideoita, mä oon tehnyt fiilisvideoita, missä nimenomaan siellä on taukoja, siellä on se, että ollaan auringonlaskussa ja joku soutaa, ja sit mä pidän sen siinä. Sit mä huomasin, että mitä enemmän mä menen tähän tube-maailmaan, mitä enemmän maailma muuttuu nopeammaksi, sitä enemmän ihmisten niin kuin se keskittyminen ei pysy tässä kauneudessa, varsinkin jos haluaa sitten enemmän silmäpareja niille videoille, niin siinä automaattisesti tulee sellainen nopeus. Sitten mä oon välillä just miettinyt, että mikä sitten oikeasti siinä on tärkeää, miettiikö sitä, että minkälaista käytännössä taidetta haluaa luoda, vai että mikä se tarina siinä on, tai mikä se nopeus, niin pystyy niinku samaistumaan noihin. Joo, ja se, että haluuko tällä tavallaan, että sun syke nopeutuu vai hidastuu? Haluatko sä, että se intensiteetti niinku kasvaa, että se jännittyy vai se niinku purkaa? Et materiaali on aina menossa johonkin suuntaan. Tämä pätee siis varmaan videoihin, mutta puheeseen, säveltämiseen, tekstiin. Et se on aina, tai sen pitäisi mun mielestä olla aina menossa kohti jotain tai tulossa jostain. Joko sä rakennat jotain kliimaksia tai pointtia tai ajatusta, tai sä niin kun jätät sen, sä niin kun purat sen, sä niin kun esität sen. Ja se on niin kun tärkeä olla tietoinen, että mihin suuntaan tämä on menossa. Ettei käy niin, että mä koko ajan vaan jatkan ja puran, niin kuin, en pura, vaan siis mä rakennan, mutta sitten koskaan mä en saa sitä niin kuin levähdyshetkeä. Ja sitten jossain kohtaa mä oon ihan niin kuin exhausted tavallaan siitä, että niin kuin, et kuuntelijan ei annettu hengittää, kuuntelijan ei annettu niin kuin prosessoida tai yhtään niin kuin levähtää. Ja tämmöisiä juttuja niin kuin säveltäisi aina mietti paljon, että niin kuin, onko tämä materiaali semmoinen, mikä niin kuin kiinnostaa sopivalla tavalla, että jos siinä on liikaa uutta, niin se menee ohi, liian modernia, en tajua, en jotenkin, siitä tulee nolla tietoa, kaikki menee vaan niin kuin harmaana läpi ja mitään ei tartu. Jos se on liian yksinkertaista, niin sitten sanotaan, että ei tässä ole mitään uutta, tähän tylsää, ei mitään, niin kuin, ja tarvii niin kuin jotain virikettä, impulssia, ja se on koko ajan sitä, että sä löydät sen oikean tason, millä liikkua, että vanhan päälle rakennet jotain oivaltavaa, vähän jotain uutta, ja silloin ihmiset tavallaan kiinnostaa, että okei, mä pääsen kiinni tähän, mitä tässä on. Ja se, että niin kuin huomaa
anteeksi, vaikka niin kuin säveltäjänä ne opit, mitä siellä käytiin läpi, että miten lähdetään nollasta rakentamaan jotain kokonaisuutta, niin kas kummaa, niin se auttoi mua hirveästi puheenpitämisessä ja kirjan kirjoittamisessa, koska mä olin niin kuin, tai mut oli opetettu siihen, että pitää koko ajan yrittää niin kuin tarkastella sitä, mitä sä teet. Et sä oot tietoinen siitä, mitä tuli tehtyä. Jos käy niin, että sä teet jotain, mutta sä et tajunnut, mitä teit, niin sit sulla on jotain semmoista tavallaan, mistä sä et ole kontrollissa. Ja se oli niin kuin semmoinen, se oli se, että säveltäjä niin kuin oppii kuuntelemaan siis itseään tai niin kuin omaa musiikkiaan. Ja se on niin kuin, en voi sanoa, että osaan sen nyt puhujana tai kirjoittajana, vaan ennemminkin, että se on niin kuin, pyrkii niin kuin jotenkin miettimään ennen kuin tekee. Ehkä se on sitä. Tai vähintään niin kuin haastaa itseensä, että ymmärräks me, mitä tapahtuu vai onko tämä hallussa. Ehkä monen mielestä sakeeta vähän tämmöistä, okei, puuttuu jonkinlainen semmoinen, mutta jokainen tavallaan, toinen on ollut ehkä mulle semmoinen keino niin kuin analysoida, että jos joku hakemus ei toimi, jos tämä esitys ei toimi, jos tämä teksti on, jos tämä sähköposti, mikä ikinä on, että jos tämä, niin kuin, miksi, tämä ei, niin kuin, miksi mä en saa tätä niin kuin skulaa, niin se on monesti just sen takia, että siellä on jotain sellaista, mitä sä et tajunnut tavallaan, että sä teet. Tai siis sieltä puuttuu jo suunta, sieltä puuttuu se, että sä niin kuin, sä niin kuin luot ja purat ja niin edelleen. Tavallaan siis se pitää olla niin kuin, sit kun ymmärtää, että okei, mitä tässä on tullut tehtyä, niin sit pystyy jotenkin muokkaamaan sitä. Yleensä mitä me voidaan tehdä materiaalin kanssa, niin joko me aloitetaan niin kuin jotain uutta, tai me toistetaan se, mitä me just tehtiin. Tai me varjoidaan, että me tehdään se edellinen, mutta eri tavalla uudestaan. Tai me lopetetaan. Eikö vaan? Ja periaatteessa kaikki, mitä me tehdään, niin se on joku näistä neljästä niin kuin vuorotelle. Ja sitten jos me koko ajan aloitetaan, se on niin kuin hektistä. Jos me koko ajan toistetaan, se on tylsää. Jos me koko ajan lopetetaan, niin se loppu oli aika, se ei päässyt niin kuin alkuunkaan. Jos me koko ajan varjoidaan, niin sitten tulee niin kuin raskasta. Eli se, että jos sopivalla tavalla osaa koko ajan niin kuin leikkiä näiden eri keinojen kanssa, niin on se, kuka sit onnistuu tekemään, niin kuin, että vau, wow, mikä runo, vau, wow, mikä teksti, vau, wow, mikä kokonaisuus. Niin nämä on niin kuin sellaisia juttuja. Ehkä mun pointti tässä kaikessa on se, että kun menin opiskelemaan säveltämistä, niin ajattelin, että oppisin tämmöisiä aika yleispäteviä niin kuin ajatuksia, mitä voi käyttää melkeinpä kaikessa, mitä tekee. Ja se on ehkä se pointti, että kun joku ehkä miettii, että mitä mun pitäisi mennä opiskelemaan, jos on nuori tai ei tiedä, mitä haluaa tai mikä se tulevaisuuden juttu on, niin ei sit ehkä sit kuitenkaan niin paljon väliä ole, että mitä opiskelee. Mutta jos se on vaikeaa, jos sä menet todella syvälle, sä löydät tämmöisiä juttuja, mitkä niin kuin eri alojen poikki niin kuin auttaa sua tai opettaa sulle jotain. Niin ehkä tällä tavalla, kun moni sanoo, että jos vaikka sanoo, että mene piirustuskurssille tai mene purjehduskurssille, niin ei siitä ole mitään hyötyä mulle. Tai en mä tarvitse sitä mun työuralla. Sitten mä aina, että mistä sä tiedät? Ja tavallaan sun pitäisi mennä tekemään se just sen takia, että sä et tiedä, mitä sä saat siitä. Että se voi yllättää, sieltä voi tulla jotain, mitä et osannut etsiä tai pyytää. Ja tällä tavalla musta ne niinku kiinnostamat jutut on tullut. Että mä oon niinku yllättynyt, hei, tän ja tän välillä on yhteys. Ja sit on niinku pystynyt hyödyntämään sitä taitoa eri asioissa. Joo. Yeah. Monta asiaa tulee mieleen. Yksi on, mä katsoin Masterclassista Hans Zimmerin sävellystunnit. Ja se on niin hyvä, kun se käytännössä soittaa soinnun, sanoo, että tämä on kysymys, soittaa soinnun, sanoo, että tämä on vastaus. Ja toi on just sitä, että se ei ole koko ajan aloittamista, se ei ole koko ajan lopettamista. Niin. Sä toi koko ajan vastata, koska kyllä, se on merkitys. Tarina ja siinä on niinku se rytmi. Mutta se, mihin mä niinku äskeisessä tartuin, sä mainitsit rönsyily ja haahuilu. Onko nämä sellaisia teemoja, mitä sä nostat sun puheissa tai mietit sun elämässä? Esko Valtaoja sanoi äskeisessä, että sellainen tylsyys, ihmettely, niin onko näissä jotain samoja? Varmasti kumpuaa siitä, että kun altistaa itsensä vähän niin kuin uusille asioille. Jos miettii niin kuin työelämää, tulevaisuutta, niin kyllähän se tulevaisuus on siihen suuntaan meitä viemässä, että
keikkatyöläisyys yleistyy ja mikroyrittäjyydestä puhutaan paljon, kevytyrittäjyydestä. Työelämä sirpaloituu käytännössä ja se identiteettikin sitä kautta tulee monesta eri paikkaa, eikä rakennu yhden osaamisen tai ammatin varaa. Ja tällä hetkellä on ennusteita, joiden mukaan työelämä tulee polarisoitua ihan niin kuin kärjistyneemmin tai niin kuin vahvemmin korkea- ja matalapalkkaisiin ammatteihin. Ja toki tälläkin pitää tehdä jotain, mutta niin kuin me niin kuin vaaditaan aika moninaista niin kuin työtä tai siihen yhteenkin työhön liittyy aika paljon erilaisia juttuja. Ja sitä kautta se, että olisi tämmöinen generalisti, että vähän haahuilisi ja tekisi eri juttuja ja niin kuin hyppäisi alalta toiselle tai tekisi vähän crossoverina juttuja, niin mä sanoisin, että siinä on paljon hyötyä, varsinkin jos vertaa myös koneisiin ja algoritmeihin, teknologiaan, eihän ne, niin kuin, ne on treenattu tarkkaan raittuihin tehtäviin, ne on siinä tosi hyviä. Kyllä se kone laskee nopeammin kuin me ja lukee nopeammin kuin me, se on analyyttisempi, rationaalisempi, tehokkaampi, loogisempi kuin me. Me ei näissä koskaan voida niitä voittaa, vaikka kuinka koulutuslaitos pyrkisi tekemään meistä just analyyttisiä, tehokkaita, loogisia, rationaalisia, vaan että nyt se meidän osaaminen on niin kuin eri alojen välistä. Howard Gardnerin mukaan meillä on 8 eri älykkyyden lajia, eli on matemaattinen, kielellinen, avaruudellinen, musiikillinen, niin edelleen. Niin kyllä se kone on niin kuin yhdessä tai kahdessa tälleen niin kuin tarkkaan rajoitusti, niin se on hyvä. Mutta me pystytään käyttämään näitä kaikkia eri älykkyyksiä tai eri lähestymistapoja, ja siinä mielessä meillä on niin kuin kokonaisvaltaisempi se tapa hahmottaa. Ja sehän on siis tulkintakyky yhdessä sanassa. Me pystytään ottaa huomioon kulttuurinen konteksti, sosiaaliset normit, historia, miten se vaikuttaa siihen, mitä mä just näin, mitä just tapahtuu, että miten mä tulkitsen se, mitä merkitystä sillä on. Niin tämmöinen hiljainen tieto, mikä me ollaan niin kuin vuosien niin kuin karttuessa saatu, se on hyvin vaikea antaa niin kuin koneelle tällaista, koska kone ei ole elänyt. Koneella ei ole lapsuutta, se ei ole suomalainen, eikä se ole ollut koskaan elossa täällä meidän kanssa, niin se on niin kuin hyvin eri se lähtökohta. Koneelle voidaan toki ladata niin kuin vaikka lääketieteen maisteritutkinto vartissa. Se saa ne kaikki tiedot, se on viime yönä lukenut kaikki uusimmat tieteelliset julkaisut, yksikään ihminen ei. Vaikka sillä on tuommoinen kyvykkyys ja tuommoinen uskomaton niin kuin kompetenssi tai näin, niin ei se silti osaa soveltaa. Ei se niin kuin pysty sillä tiedolla vielä niin kuin lääkärinä toimimaan, koska se lääkäri tarvitsee niin kuin kykyä nähdä laajemmin kuin vain sen asian niin kuin läheltä. Ja tämä on niin kuin se, miksi me tarvitaan koulutusta ja niin kuin laaja-alasta niin kuin sivistystä jatkossa yhä enemmän. Ja vaikka mä pystyn googlaamaan mun vaivat, niin ei se tee musta lääkäriä. Vaikka tiedon saatavuus on lisääntynyt, niin yhä enemmän me koko ajan saadaan tietoa, siis meillä on kynnys matalammalla selvittää, niin se ei tarkoita, että tiedon soveltamisen taito olisi lisääntynyt yhtään maailmassa. Eli, ja tästä ollaan päästy myös aika sitten huonoihin tilanteisiin, kun kuplat ja niin kuin salaliitot, kaikki tämmöiset niin kuin sit yleistyy. Et vaikka sulla on tietoa saatavilla, se ei tarkoita, että se tekisi susta viisasten tiedon kanssa. Sä et välttämättä osaa niin kuin hyödyntää sitä tietoa tai laittaa sitä kontekstiin tai soveltaa. Tämä on niin kuin musta tosi tärkeä ymmärtää, että niin kuin internet-vallankumous ei ollut uteliaisuusvallankumous. Se, että me käytetään nettiä vain siihen, sen pönkittämiseen, mikä me jo tiedetään, se on tosi huonosti käytetty työkalu, se internet. Eli se lähtee siitä, että me osataan niin kuin haastaa itseämme tai me osataan niin kuin yrittää nähdä asia eri näkökulmasta. Ja siinä mielessä se niin kuin tiedon suuri määrä ei vielä tee meistä niin kuin viisasta ihmistä. Ja siinä mielessä se kone, vaikka sillä on enemmän tietoa, niin se ei pysty niin kuin toimimaan sillä tiedolla sen niin kuin viisaammin kuin me ihmiset. Siis tämmöisissä isoissa, hähmäisissä, abstrakteissa, dilemmoissa ja niin kuin ongelmissa, että mitä tulee niin kuin korrelaatioiden etsimiseen ja säännönmukaisuuden löytämisiin erilaisista datamassoista tai loputtomaan kapasiteettiin, täydelliseen keskittymiskykyyn, niin kyllä näissä se kone on niin kuin ylitse pääsemätön. Ja turha meidän on edes yrittää olla parempi. Se on selvä juttu, että me hävitään niin kuin binäärijärjestelmälle tällä prosessorilla niin kuin tommoset jutut. Mutta meillä on sitten niinku kyky unelmoida, kyky yleistää, kyky huolehtia, kyky välittää, kyky antaa merkityksiä. Se on esimerkiksi tosi iso, tämä merkitysten antaminen. Et vaikka kone voisi suoriutua yhtä hyvin kuin minä, sanotaan, että kone tekee aivan yhtä hyvän sinfonia kuin minä, tai
runon tai artikkelin, analyysin, jonkun raportin tai uutisen, mitä ikinä. Vaikka se lopputulos, lopputuote olisi aivan yhtä taitavasti tehty ja hyvä. Ja kaksi ihmistä sanoo, että, niin kuin, että ei voi erottaa toisistaan. Niin vaan minä pystyn kertomaan, miksi mä tein tämän. Kone ei pysty sanomaan, että kun mä mietin lapsuuttani ja koin, että tätä tarvitaan nyt. Kone ei pysty niin kuin, kertomaan, mikä sen motivaatio tälle kaikille oli. Mä pystyn kertomaan, miksi mä koin, että tämä tarvitaan. Tai mä pystyn kertomaan, mitä väliä tällä on, miksi sillä on merkitystä muille. Ja mä pystyn toisin sanottuna kertomaan tarinan, eli niin kuin värittämään sitä, että miksi mä tein tämän sinfonian. Kun mä kerron sen taustan ja sä kuulet sen tarinan, niin me ollaan semmoisia, että me aletaan samaistua. Että ahaa, lapsuus, okei. Niin sitten me tavallaan aletaan siitä sinfoniasta kuulemaan asioita eri korvalla. Ja pelkästään se taustatieto sai meidät yhtäkkiä niin kuin kokemaan sen sinfonian niin kuin isompana, mitä se niin kuin oli objektiivisesti. Ja koska kone ei pysty tähän, niin se niin kuin, siitä puuttuu tämmöinen niin kuin valtti, mikä meillä on. Et mä en usko, että me ei koskaan pystytään samaistumaan koneeseen. Mutta me ihmiset, niin me voidaan tavallaan niin kuin antaa merkityksiä asioille. Et miksi tämä tehtiin? Mitä väliä tällä on? Ja se on niin kuin huikea mahdollisuus. Et me ei vain tehdä, me ei vain suoriteta, me ei vain olla ihmisrobotteja ja koneet, jotka tekee niin kuin käskettiin. Vaan me pystytään vastaamaan, että miksi sä teet tuota työtä? Miksi ei kone voisi tehdä tuota työtä? Miksi sua tarvitaan tuohon? Mitä väliä tällä on? Ja niin edelleen. Niin se on yksi tärkeä tulevaisuuden taito esimerkiksi, että tuota osaa sanottaa, mitä väliä tällä on. Mitä nyt nuoret voi, tai ne on tietysti kouluissa, opiskelee, just tämä haahuilu, tulevaisuuden taidot, niin minkälaisia teemoja on sellaiset, mihin niiden pitäisi keskittyä? No keskittyy, se on ehkä yksi. Keskittymiskykyhän on ihan niin kuin, se on valtava niin kuin voimavara ja katoava resurssi, koska tuntuu, että on niin hektinen, nopeatempoinen maailma. Se, kuka pystyy sitoutumaan, keskittymään, joka on kärsivyyden pitkäintä, niin varmasti sillä pääsee jo pitkälle. Ja se on kyllä yksi niin kuin näistä supervoimista, millä pärjää. Toinen on varmasti myötätunto ja sen niin kuin kehittäminen, koska tässä digitaalisessa maailmassa niin se korostuu, kun ihminen pystyy niin kuin todella jotenkin olemaan läsnä, ymmärtää toisen näkökulmaa. Mä melkein sanoisin, että mitä digitaalisemmaksi yhteiskunta kehittyy, niin sitä myötätuntoisemmaksi sen myös pitäisi kehittyä, koska me tarvitaan sen vastapaino. Me tarvitaan niin kuin just se merkitys niille viesteille. Mutta just nyt ei ole ehkä käynyt näin. Tai on, sanotaan, että teknologia on hyvin nopeasti mennyt ylöspäin. Niin kuin puhun niin kuin informaatioteknologiasta pääosin. Mutta me ihmiset ei me olla niin kuin 10 vuodessa nyt niin kuin samanlaista loikkaatettu eteenpäin, vaan me ollaan samoja ja nyt se on vähän niin kuin teknologian. Se on vetänyt ekan erään tässä niin kuin kotiinsa, koska me ollaan nyt koukussa, me ei hallita sitä, me ollaan riippuvaisia, yksityis menetettiin, se pitää meitä otteessa aika toisinpäin. Me ei oikein ymmärtä sitä ja moni on putonut kelkasta ja katsotaan maailmaa ja tilaa, missä ollaan, polarisaatio ja somen tuomat kaikki ongelmat, mielenterveys ja itsemurhatilastot, ahdistus. Nyt me ihan ollaan niin kuin kiinni tässä tilanteessa. Niin me pitäisi nyt sitä niin kuin pehmeätä puolta, sitä myötätuntoa, sitä inhimillisyyttä, niin kuin vähän päästä niin kuin siinä vielä paremmin niin kuin, no, kehittää sitä, että me pärjätään tässä tämmöisessä niin kuin nykymaailmassa, että osaa niin kuin olla myötätuntoinen muille ja itselleen. Niin se on ehkä toinen näistä niin kuin tulevaisuuden taidoista tai nuorille ajatuksia, mitä pitää mielessä. Ehkä myös sen takia, että lopulta kuitenkin elämässä mä ajattelen, että se niin kuin arvo, meidän niin kuin elämän sisältö tulee niistä ihmissuhteista, joita meillä on, koska ne on lopulta se, mikä meidät niin kuin tekee onnelliseksi tai onnettomaksi, tai ne ihmissuhteet määrittää, että minkälaisia keskusteluja me käydään ja mistä voi puhua, mistä ei voi puhua, mitä ajatuksia, ideoita me sallitaan, mitä ei ja niin edelleen, niin se niin kuin ihmissuhteiden arvo, niin se on lopulta se,
mistä tulee se elämään se mielekkyys, niin miten niitä ihmissuhteita voi sitten, jos haluaa niitä kehittää, niin varmaan myötätuntoa niin kehitä sitä ja kaikki muu tulee sen kautta. Ihmiset muistaa ne, jotka pystyvät niin ymmärtämään sua. Ihmiset muistaa ne tunteet, jotka jossain niin tilanteessa vaikka koettiin tai jotenkin tunnelman tai tämmöiset jutut, niin se, että jos sä oot tosi hyvä tossa, niin mä luulen, että pääsee aika pitkälle, tuut niin saamaan sen, mitä haluat, kun pystyt näyttämään niin aitoa välittämistä. Yleensä pitää olla kolme, eikä vaan listassa, niin mikä se kolmas olisi? Mulla on koko siis ekassa kirjassa niin on näitä niin 12 lueteltuja, ja sieltä voisi niin valita monta, mutta ehkä ton niin keskittymiskyky, pitkäjänteisyys, kärsivällisyys, myötätunto, niin kolmanneksi mä voisin ottaa itsensä tunteminen tai itsensä kuunteleminen ehkä ennemminkin, mikä tarkoittaa sitä, että kun me ollaan nyt ympäristössä, missä meidän huomista käydään kauppaa, siis mainostajat haluaa meiltä aikaa ja meidän keskittymiskyky on mennyt alaspäin ja nopein mielihyvän tarve ohjaa meidän käyttäytymistä ja on tämmöinen hyvin hektinen ympäristö ja samaan aikaan tuntuu, että burnoutit ja niin kuin uupumus ja ennenaikaiset sairaseläkkeet, niin kun tulee niitä uutisia, näkee paljon näitä niin kuin hälyttäviä signaaleja tai jo se kriisi, mikä meillä on, niin se, että oppii kuuntelemaan itseään, että kun keho yrittää mulle viestiä, antaa signaaleja, että nyt pitäisi ehkä vähän höllätä tai vähän vähentää tai pitäisi niin kuin ehkä sitten tehdä jotain, niin sitten osaa tunnistaa ne ja sitten tehdä jotain asian eteen. Että pystyy niin kuin ajoissa sitten reagoimaan, ettei mennä niin kuin liian pitkälle. Mm. Se on taito, se, että osaa niin kuin vaalia omaa hyvinvointia niin henkistä kuin fyysistä ja tietää tavallaan, että miten mulle on tyypillistä reagoida, mikä on mun semmoinen, niin kuin, mikä on mulle ominaista ja sitten tietää, miten pystyy myös palautumaan tavallaan, mikä toimii mulle. Et onko se niin, että scrollataan somea niin kuin puolikoomassa sohvalla, niin ei se ole lepäämistä, ei se ole palautumista, vaan että mitä sä oikeasti teet, kun sä haluat niin kuin saada rauhaa, sä haluat ladata akkuja, niin ne on niin kuin asiat, mitä kukaan ei voi tulla sanomaan, että hei, tää toimii sulle, tai tää on se sun juttu, vaan ne pitää niin kuin itse vähän niin kuin osaa selvittää, ja jos tässä on hyvä, niin siitä on aika paljon hyötyä niin kuin koko loppuelämän kannalta, ja tämähän on se munkin ajatus, että niin kuin ne taidot, mitä tulevaisuudessa tarvitaan, niin ne pitää olla semmoisia, mitkä ottaa niin kuin loppuelämän. Että ei vaan nyt seurat 5 vuotta, vaan mitä oikeasti kannattaa niin kuin hautaan asti kehittää, niin nämä kolme on semmoista, mihin sijoitettu aika ja investointi ei varmasti mene hukkaan. Mutta se haaste on tietenkin, että eihän näistä saa mitään tutkintoa tai koearvosanaa tai mitään diplomia. Ja kun me ollaan vähän semmoisia me ihmiset, me halutaan niin kuin konkreettia tuloksia. Näytä mulle, kuinka hyvä mä oon, miten mä vertaudun kaveriin. Ja me yleensä kehitetäänkin sitä, miten me voidaan mittaa. Nyt kun meillä on tämmöinen asia, mitä pitäisi kehittää, mutta mistä mä tiedän, onko mä myötätuntoisempi kuin vuosi sitten. Tai mistä mä tiedän, miten mun pitkäjänteisyys niin kuin vertautuu kaveriin. Niin vaarana on, että se vähän niin kuin jää semmoiseksi ylimääräiseksi tai turhaksi tai näkymättömäksi asiaksi. Niin sanoisin, että pitää niin kuin luottaa siihen, että tämän varaan rakennetaan ihan valtavasti niin kuin tulevaisuutta. Mutta vaikka sitten ei saa nyt mitään, niin kuin sitä saa numeroksi tai Exceliin tai BKT:hen, niin se on silti hyvin arvokasta. Yksi kysymys, mitä mä olen miettinyt sulta, oli, että missä sä haluisit olla maailman paras? Niin liittyykö keskittymiskyky tai myötätunto tai itsensä tunteminen näihin supervoimiin vai mikä olisi se sun ykkös supervoima, mitä sä haluaisit, että sulla on? Tai mikä sulla ehkä on, missä sä ehkä olet ja maailma? Ai, wow. No siis kyllä mä sanoisin varmaan, ehkä tämä on puoli vitsillä heitetty, mutta jos mun pitäisi olla jossain niin maailman paras, niin varmaan niin kuin anteeksi antamisessa olisi fiksunta olla maailman paras, koska niin kuin määritelmällisesti kaikki muut on mua huonompia. Silloin mun on pakko antaa anteeksi. Mutta niin kuin ajatus siitä, että jos jossain ehkä toi on semmoinen, niin kuin, missä voitaisiin kilvotella toisillemme. Että kuka on muuten parempi antaa anteeksi niin kuin itselle tai toiselle. Ei, mä oon vielä parempi. Että niin kuin, wow. Et se on niin kuin hyvä kilpailu. Yeah. Mutta ehkä toi on semmoinen, että niin kuin, kysymys on niin kuin maailman paras. Millä tavalla, miten. Keneltä kysytään, mutta anteeksi antaminen voisi olla hyvä vastaus. Okei.
sä oot nuori, mutta silti saavuttanut jo erittäin paljon, kirjoittanut kirjoja, pitänyt paljon puheita ja niin edelleen, kokenut paljon, niin ootko sä koskaan kokenut huijarisyndroomaa? Mm. Ja jos oot, niin miten sä oot suhtautunut siihen, miten muut vois oppia tästä? Joo, kyllä olen, ja varmaan liityn isoon joukkoon muitakin samanikäisiä, jotka on kokenut näin. Ja siis kyllähän se niin kuin ehkä ratkaisu tähän huijarisyndroomaan on sen myöntäminen, että on. Turha ajatella itsestään niin kuin liikaa, että se on ihan ok myöntää, että ei itse asiassa ole niin fiksu kuin luulee. Ja on ehkä vahingossakin ja väärällä tavalla myös päässyt niin kuin eteenpäin. Se on täysin ok. Se on hyvä mieluummin niin, että tiedostaa vajavaisuutensa kuin niin kuin jotenkin ei. Mutta kyllä mä muistan silloin, kun mä menin Piilaaksoon ja mä olin niin kuin kuitenkin säveltäjä ja startup-yrittäjä. Sitten siellä on joka puolella tämmöisiä maailman huippuja. Niin kyllähän mun siellä niin kuin tuli ihan ensimmäisenä se, että mä en kuulu tänne joukkoon, nämä kaikki mut on niin paljon parempia. Ja mä muistan, kun ekana päivänä kysyttiin sitten niin kuin yhteiset, kun kaikki oli läsnä. Kuka kokee, kenen mielestä on semmoinen, kello on semmoinen tunne, että ihan kuin niinku omalla kohdalla on tehty virhe, että sä et niinku oikein niinku ole yhtä hyvä kuin nämä muut. Suurin osa lähes kaikki nosti käden ylös. Ja nekin, jotka mä ajattelin, että ne on niinku parhaista parhaat, niinku noi on ne niinku tyypit, niin nekin oli silleen, että ei kun mä en kuulu tänne. Ja silloin mä tajusin, että ihan sama niinku, mihin ryhmään, kuinka korkealle, mikä se onkaan se niinku hierarkia, kun mennään portaat ylöspäin, niin aina ei me koskaan päästä niinku eroon siitä, että vaikka me olisi kuinka niinku, me ollaan siellä jossain NASAn tutkimuskeskuksessa niinku huipputyypi, niin silti jengi ihan kipuilee sille, että mä en osaa, mä oon huono. Ja musta se oli niinku ihana nähdä, että sen kanssa pitää oppia elämää. Ei se kato sillä, että sä saavutat, että saat niinku lisää merittejä, vaan se on semmoinen asia, mikä on ihan hyvä, musta terve nöyryys, niin se ei niinku haittaa ollenkaan. Niin se oli niinku tärkeä niin kuin tajuta, että huijarisyndrooma niin kuin kulkee mukana, ja se on jopa hyvä. Se on, tai siis ei, no tuon voi ymmärtää väärin, mutta se, että se voi olla toimeenpaneva tekijä myös. Se voi olla semmoinen, joka innoittaa, joka luo tietynlaista ristiriitaa tai kitkaa, joka panee toimeksi, että okei. Niin siinä mielessä se ei haittaa, että välillä on tämmöistä niin kuin skismaa, jos se on niin kuin, jos se pystyy valjastamaan johonkin hyvään. Se, että pystyy sietämään niin kuin ristiriitaa esimerkiksi, niin on myös tosi tärkeä taito. Että osaa niin kuin, vaikka taiteessa, niin se, että on vähän epävarma, niin se on tosi hyvä. Sä oot paljon tarkkaavaisempi, kun sä oot epävarma. Kun sä et väärällä tavalla luota itseäsi liikaa, sä oot todella sä aina niin kuin parhaas, kun sä et ihan tiedä, mitä sä teet. Mm. Ja tää on niin kuin monissa eri tutkimuksessa on niin huomattu, että kun ihminen on aloittelija esimerkiksi, niin kun meitä jännittää, niin me annetaan parhaamme, me tsempataan. Sitten jos me ollaan tosi paljon tehty, niin siinä kohtaa saattaa, että me vähän niin mukavoidutaan ja väärällä tavalla aletaan niin luottamaan itsemme liikaa. Ja monissa eri ammateissa niin on vähän ihmetelty, että miksi ne virheet ei tule sieltä uran alkuvaiheessa, vaan sieltä uran loppuvaiheessa. Kun eihän se, joka on kokenut ja tehnyt paljon, niin eihän sen nyt pitäisi tehdä niitä virheitä. Mutta siltä perusteltiin just tällä ilmiöllä. Einstellun vaikutelma, voi googlaa katsojat, niin vaikka piloteilla niin 900 lentotunnin kohdalla on virheet huipussa. Ei ne ole silloin, kun ne on aloittelija, ne on vähän epävarmoin, niin on se huijarisyndrooma, mä en vielä osaa tai jotain. Vaan kun sä oot 900 tuntia lentänyt, niin sä voit ihan ottaa rennosti ja nojaa taaksepäin, mennä vasemmalla kädellä. Ja se on se hetki, kun pitäisi olla niin kuin varovainen, että tolloin ne virheet tulee. Että se on niin kuin huolimattomuusjuttu. Lääkäreillä tai no, tää oli yksi tutkimus Jenkeistä, selkärangan leikkaustekniikkaa opiskelevat lääkärit, kirurgit, niin ne ei tehnyt ensimmäisten 15 leikkaus niin kuin tunnin aikana ollenkaan virheitä. Ne teki tosi hyvää jälkeen. Mutta sitten sen jälkeen vasta alkoi ilmaantua ensimmäiset semmoiset instanssit, missä myöhemmin sit kun tarkasteltiin, niin voitiin sanoa, että hei, tuon olisi voinut tehdä eri tavalla, tai tuon olisi ehkä voinut tehdä paremmin. Niin musta se on niin kuin hyvä, että jos pystyy semmoisen niin kuin aloittelijan mielen ja semmoisen sopivan just niin kuin epävarmuuden nöyryyden säilyttää jopa, niin se auttaa meitä suoriutua paremmin kuin se, että hei, mä oon tehnyt tätä näin pitkään, mä tiedän, että se on just näin ja se on niin kuin monta kertaa todettu, että se on tälleen. Niin kyllä mä niin kuin itse yritän pitää mieluummin tuommoisen niin kuin aloittelijan mielen yllä, kuin sitten jotenkin ajatella, että olen muuten paikkani ansainnut ja se on niin kuin, ei tollaista.
tubessa on sellainen, tai YouTube-videoiden tekemisessä sellainen sanonta, että silloin kun sulla on 0 tilaajaa, sun pitäisi ajatella, niin kuin, että sulla on 1 000 000 tilaajaa. Mm. Eli luota itteesi, tee vaan ja julkaise se video. Mm. Ja kun sulla on 1 000 000 tilaajaa, niin sun pitäisi ajatella silleen, että sulla olisi 0 tilaajaa. Niin. Eli että älä luule itsestäsi liikoja, vaan tee taas paras mahdollinen video ja julkaise se. Toi on hyvin sanottu. Aloittelijan mieli, miten sä nyt sun takana niin kuin varmaan yli 1000 puhujaa keikkaa, niin miten sä jatkat sen luomista itsellesi? Joo, se on aika paljon semmoista, niin kuin, se on mindset, se on niin kuin ehkä henkistä aloittelua, semmoista, että niin kuin suostuu takaisin oppilaan rooliin, tavallaan nöyrtyy takaisin siihen, että pystyy niin kuin lähteä nollasta liikkeelle ilman, että pakottaa niin kuin niillä vanhoilla ajatuksilla jotenkin maailmaa tietyn näköiseksi. Mä oon itse huomannut vaikka sen, että jos tekee jonkun kanssa, sanotaan, no mä olin pelaamassa yhden kaverin kanssa sulkapalloa. Ja hän oli aloittelija, hän on hirveästi pelannut ja ei oikein osannut pallon kunnolla. Ja sitten olisi niin kuin ollut helppo tietenkin turhautua siinä, että jos on itselle helppoa ja toinen ei, niin sitten on, että miten toi nyt on niin vaikea, että mikä tässä nyt on niin. Olisi ollut helppo tavallaan, ja monihan suutahtaa tai hermostuu jollekin, kun joku ei ymmärrä tai taju tai osaa, jos se on itselle helppoa. Mutta sitten kun mä tajusin siinä tilanteessa, että jos mä laitan mailan väärään käteen, jos mä laitan sen vasempaan käteen, niin en mä osaa pelaa vasemmalla kädellä. Se on ihan outoa, mä oon ihan täys aloittelija hänen kanssaan. Sitten kun mä olen pelaa vasemmalla kädellä, mä tajusin, kuinka vaikeeta se on niin hänelle. Ja mulle myös, mutta sitten mä pystyin antaa semmoisia niinku ehkä neuvoja ohjeita, millä oli niinku helpompi samaistua hänen kokemuksensa, että miltä se tuntuu. Ja sitten oli niinku parempi olla jotenkin myötätuntoinen ja ymmärtää, että okei, että ehkä tällä tavalla se voisi niinku auttaa. Mutta jos mä oon silleen, että okei, tää on helppoa, osu vaan siihen palloon, mikä siinä on. Niin tavallaan se että niinku kun tunnistaa tämmöisen tilanteen, että tulee semmoinen fiilis, että pitääkö tämä nyt rautalankasta vääntää, tai mikä siinä nyt niin vaikeaa on. Ja sitten niinku yrittää hakkeroida se hetken, että pystynkö mä niinku asettamaan itseni aloittelijaksi hänen kanssaan, mä pystyn paremmin ymmärtämään sen toisen näkökulmaa. Samahan se on, jos me opetetaan lasta polkea polkupyörää, niin helppoa se on, niinku me ymmärretään fysiikkaa, me tiedetään, että pitää olla vauhtia. Eikö vaan nyt vaan vauhtia, niinku polje kovempaa. Ja tämä neuvo ei välttämättä kovin hyvä, mutta sitten miksi me niinku ei anneta parempia neuvoja, se, kun ei me oikein muista tänään itse, miltä tuntuu olla aloittelija. Me ei enää kovin moni muista, miltä tuntuu olla 5-vuotiaan kehossa. Siis, että minkälainen oli 5-vuotiaan motoriikka. Niin ei meillä ole enää kosketusta siihen. Ja sitten meillä on niinku vaikea päästä niinku sen toisen saappaisiin. Että miltä se tuntuu nyt ekaa kertaa ajaa polkupyörää. Niin se, että se on kovempaa, niin se ei niinku auta. Niin ehkä toi on se, että niinku pyrkii tavallaan niinku palauttamaan mieleensä sen, kun oli aloittelija. Ja sitä kautta niin kuin sitten pystyy ehkä niin kuin antaa toisille ja itselleen sitten niin kuin jotenkin enemmän apua. Niin, mut toi on niin kuin semmoinen, että se on niin kuin mä toivon, että aloittelijuus, tästäkin mä oon viime aikoina puhunut paljon enemmän niin kuin puhekeikolla kanssa, että se ei olisi niinku sellainen asia, mitä pitää hävetä tai jotenkin, että se olisi noloa paljastaa, että mä en osaa tai se jotenkin pitää piilotella sitä, ettei niinku olekaan kontrollissa koko ajan kaikista asioista. Vaan päinvastoin se on asia, minkä yli kerran kun menee, niin sitä ei koskaan saa takaisin. Että pidennetään, annetaan se niinku kestää, ei pyritä eroon siitä, vaan nautitaan siitä, että me ollaan aloittelijoita. Koska aloittelija saa tehdä virheitä, kukaan ei odota aloittelijoille mitään. Se kuuluu siihen, että sä mukaat. Sitten kun sä oot asiantuntija, niin sit sulta odotetaan paljon enemmän ja se on rimaan korkealla, että sä silloin enää samalla tavalla virheitä haluaa, etkä uskalla tehdä. Niin se asiantuntijuuden raskaus, mikä monilla on, että tiedätkö, on paljon suorituspaineita, pitää pärjätä hyvin. Ja alussahan se oli kivaa, mutta sitten kun sitä tekee tarpeeksi, ilo katoaa, se jotenkin tulee esimerkiksi suorittamiseksi, niin se asiantuntijuuden raskaus voisi välillä vaihtua siihen aloittelijuuden keveyteen. Se on ihan mahtavaa, että se on ihanaa, kun voi vaan tehdä, eikä tarvitse liikaa vielä miettiä. Et mä muistan, kun mä olin Malagassa Picasso-museossa, niin siellä oli sitaatti Picassolta, joka meni näin, että opin maalaamaan yhtä teknisesti taitavasti kuin Raffaello 15 vuodessa. Koko loppuelämän käytin siihen, että osaisin maalata taas vapaasti ja estoitta niin kuin lapsi. Ja näin se menee. Meistä tulee niin kuin asiantuntijat, me opitaan, niin kuin, että miten tämä hoidetaan, tekniikat muut haltuun. Sitten me loppuelämä niin kuin toivotaan, kumpa pystyisi taas niin kuin unohtamaan, ettei ajattelisi liikaa, pystyisi vaan tekemään ja nauttia, niin kuin, etteikö ole luova kuin lapsi. Ja
iloita siitä samalla tavalla kuin silloin ekaa kertaa, kun teki. Niin se on niinku hyvä muistutus meille, että ollaan niinku rohkeasti niitä aloittelijoita. Joo. Mikä on joku asia, minkä sä oot aloittanut ihan viime aikoina? Mä menin purjehduskurssille, niinku aloittelijoiden kurssille. Mä en ole koskaan ollut edes purjehduslaivalla ennen sitä. Ja tota, just ajattelin, että okei, tää on jännittävää, että jotain uutta. Ja mä huomasin sen jälkeen, että sen viikonlopun jälkeen, ensinnäkin se oli tosi kiva ja mä niinku, varmasti siitä syntyy harrastus ja näin. Mutta tota, mä huomasin sen jälkeen, että yhtäkkiä sen purjehdusviikon jälkeen mä kiinnitin huomiota, että mistä tuulee. Siis en ollut koskaan niin kuin arjessa nyt yhtään pysähtynyt katsomaan, että mistä tuulee. Tai ylipäätään, että minkälainen sää on. Mä seurasin niin kuin sääuutisia heidän tavalla. Niin silloin mä tajusin sen myös, että kun tekee jotain uutta, niin se muuttaa tapaa katsoa ympärille. Ja se on monesti myös melkein paras niistä palkinnoista. Että jos menee vaikka laulutunnille, niin ei se ole vaan se, että sä niin kuin opit käyttää ääntä ja laulaa, vaan se on se, että sä yhtäkkiä kuuntelet radiota ihan eri korvalla. Mm. Se on se juttu. Tai se, että sä kiinnität huomiota, miten toiset käyttää ääntään. Ja siinä mielessä se niin kuin laajentaa semmoista niin kuin jonkinlaista niin kuin huomiota. Että et sä alat näkee enemmän niin kuin kiinnostavia juttuja, niin kuin kauneutta, merkitystä, jotain uteliasta, jotain kiinnostavaa niin kuin ympäristössä. Kun aikaisemmin se olisi vain mennyt ohi, että okei, jo tuulee ihan sama. Niin tavallaan toi oli semmoinen, että tuli semmoinen fiilis, että haluan niin kuin mennä nyt saman tien tekemään monia muitakin niin kuin aloittelijoiden juttuja, koska se varmasti niin kuin ruokkii tällä tavalla niin kuin semmoista jotenkin tapaa katsoa ympärille. Joo. Mikä on yksi sun elämän parhaista päätöksistä, minkä sä oot tehnyt? Oi, hyvä kysymys. No, kyllä se varmaan oli silloin siis yksi niistä. On monia varmaan, mitä voisi sanoa, että paras, ainakin eri tavalla tärkeitä. Mutta jos miettii työelämää, uraa, elämä muuttui aika paljon, kun mä silloin 17-vuotiaana, niin kun mä näin siis lukion jossain seinällä juliste, että innovaatiokilpailu. Ja etsitään uusia ideoita ja ajatuksia. Ja silloin mulla oli tämä säveikilla-idea. Mä en ollut sitä niin kuin oikein levittänyt mihinkään. Mä olin lähettänyt sen parille säveltäjälle, ne oli silleen, että joo, hyvä ja toimii. Ja muistaakseni soitin ELY-keskukseenkin, mutta ne vastasivat, että kuule, käy poika koulut ensin, että jutellaan sitten. Niin se ei ole saanut tulta alle, mutta sitten tämä lukion kakkosella, että hei, mulla on idea valmis, mä lähetän sen tonne. Niin se, että mä uskalsin lähettää sen. Koska kun jotain keksii ja tekee, varsinkin ehkä 17-vuotiaana, kun ei ole vielä ihan sit osaa suhteuttaa asioita, niin se on niin oma rakas lapsituote, että kun sä ensimmäistä kertaa annat sen arvioitavaksi, niin sähän niin kuin annat puolet itsestä siihen niin kuin silmätikuksi. Et kun joku sanoo, että eihän toi on ihan surkea, eihän toi toimi. Niin se voi tuntua tosi pahalta, jos sun identiteetti on kiinni siinä. Ja se on niin kuin tärkeä taito myöhemmin, minkä opin sitten tavallaan, osaa niin kuin sopivalla tavalla etäännyttää itsensä siitä, että se on tuote ja minä olen eri. Mutta 17-vuotiaana niin se oli kuitenkin kynnys. Että mä lähetän tämän mun jutun nyt sitten niin kuin tonne eteenpäin, niin se tuntui isolta, niin kuin, että vaati rohkeutta. Mutta hyvä, että tein, koska se oli eka kerta sitten, kun se niin kuin sai ammattilaissilmäpareja, vähän niin kuin, että ne alkoi niin kuin ehdottaa, että mitä ehkä kannattaisi tehdä. Alkoi voittaa palkintaa se mun keksintö ja auttoi mua viemään niin kuin eteenpäin. Ja sitten alkoi niin kuin valtava lumipallovyöry, tai lumivyöry, mikä sitten myöhemmin niin kuin johti moneen hyvään asiaan. Mutta se kaikki lähti siitä, että uskalsi ottaa sen ekan askeleen. Yeah. Et on varmaan paljon ihmisiä, jotka on niinku, tiedätkö, niillä on valtavasti ideoita tai pöytälaatikossa runoja tai mitä ikinä tehty, mutta sitten jotenkin, että ei siitä tule mitään, en mä tästä. Ja mulla on nyt 2 vuotta, mulla on tämä idea pöytälaatikossa. Niin se, että mä uskalsin, että ei kun mä lähetän sen. Niin se oli kyllä semmoinen, että onneksi tein, onneksi otin sen riskin. Yeah. Mitä muita toi, niin kuin, että uskalla ottaa se ensimmäinen askel. Mitä muita vinkkejä sä antaisit nyt nuorelle, joka on valmistautumassa tähän niin kuin oikeaan elämään? Mitä kannattaa pitää mielessä? Mikä olisi sellainen lause, jonka sä haluaisit välittää mahdollisimman monelle? Niin. Niin siis oikea elämä varmasti on jo nuorenakin ollut, mutta siis jotenkin se ajatus moni varmaan vähän pohtii, miettii sitä, että jos se oma juttu ei vielä löytynyt, että mitä pitäisi tehdä tai mistä se löytyy.
niin mä sanoisin, että jos ei tiedä mitä haluaa, niin pitää niin kuin altistaa itseään tosi paljon eri jutuille, jotta voi löytää sen. Ja mun mielestä pitäisi vaan niin kuin aloittaa, pitää tehdä jotain ja sitten oppia, että oliko tämä mun juttu vai ei. Jos se ei ollut oma juttu, niin sekin on arvokasta, koska löysi just yhden jutun, mikä ei sovi mulle. Eikö vaan? Ja sitten kun tekee 10 eri juttua, löytää 10 eri asiaa, mitkä ei sopinut mulle, niin lopulta sitten jää niin kuin jäljelle ne, mitkä sopii tavallaan. Että sieltä löytyy se ydin, että on helppo jotenkin ajatella, että okei, mulla meni näin ja näin monta vuotta tai opiskelutukia tai jotain niin kuin hukkaa, kun mä niin kuin vaihdoinkin sitten eri alalle tai päätinkin tehdä ihan muuta. Tai olisi pitänyt jo aikaisemmin aloittaa, tai en mä enää ehdi. Tai jotenkin on helppo niin kuin jäädä semmoiseen, että peli olisi menetetty tai taas niin kuin huono epäonnistuminen, kun näin kävi. Mutta jos niin kuin osaa kääntää sen, että ei kun, se on myös tärkeä niin kuin löytää, että mikä mulle ei sovi, niin sitten niin sit on semmoinen, niin kuin, uskaltaa lähteä niin kuin kokeilemaan kaikkea. Mä todella niin kuin uskon semmoiseen niin kuin poissulkemisen ajatukseen myös. Että kokeillaan jättää niitä asioita, mitkä ei ole meille sopivia tai mitkä ei meille sopinut. Ja sitten niin kuin lopulta aika vähän tarvii, mutta jos se on niin kuin the real deal, niin sitten se kantaa kyllä. Niin ehkä nuorille toi, että niin kuin matkaan vaan niin kuin semmoista tietynlaista rämäpäisyyttä, että niin kuin kokeillaan. Ja sitten ollaan niinku nopeita reagoimaan, kun huomataan, että oli muuta, tämä ei ole mun juttu. Mutta toisaalta sitten myös pitää muistaa, että niinku sitoutumisesta tulee merkityksellisyyttä. Eli ei voida myöskään olla tuuliviireä, kun yksi juttu ei nappaa, niin sitten heti luovutetaan, vaan kyllä pitää myös niinku antaa kaikkensa sille, että et niinku, voi olla, että tässä menee 2 vuotta, mutta kokeillaan. Joo. Tuosta hyvä esimerkki on tämän vuoden työskennellyt startupissa ja nytten kun jättänyt sen, niin mietin, että mitkä on niinku mun kohokohti. Et mä totesin, että okei, tämä ei nyt ole se, mitä mä haluan tehdä. Ja tää, se oli todella hyvä kokeilu, mä opin valtavasti, mutta tämä ei ole nyt se, mitä mä just nyt haluan tehdä. Mutta kun mietin niitä kokemuksia, että mitkä oli parhaita juttuja, niin me nähtiin kesäkuussa ensimmäistä kertaa 1,5 vuoteen koko tiimin kanssa 9 henkeä Porvoossa. Ja sitten mä olin pidempään valmistellut sinne koulutusta tai työpajaa. Ja jotenkin sen koulutuksen, valmennuksen, preppaaminen, sen pitäminen, siitä feedbackin saatu ja sitten ne asiat käytäntöön. Niin se oli yksi mun sellainen iso highlight. Ja sitten mä vaan totesin, että ei vitsi, että mä oon aloittanut foodiscoachaamisen 13-14-vuotiaana. Ja jotenkin sellainen niin kuin valmennus ja sen, just siinä tulee se henkilön kohtaaminen ja sitten niin kuin sen kanssa keskustelu ja sitten miettiminen, että okei, miten me lähdetään kohti tätä tavoitetta. Niin nyt niin kuin on tullut tosi vahvan, että ei vitsi, että mä haluan nyt ainakin kokeilla niin kuin kunnolla taas. Ja tämä on niin kuin Marjo Rantanen sanoi hyvin, että ihminen on niin kuin kuminauha, että sitä voi venyttää aina eri suuntiin. Ja sitten tämä startup on yksi suunta ja sitten kuitenkin se palaa niin kuin sellaisiin tiettyihin asioihin, mitkä on niin kuin ominaisia. Ja ainakin musta tuntuu nyt tällä hetkellä, että nyt mä oon valmis niin kuin seuraavaan testiin ja se ei välttämättä ole niin kuin se juttu, mutta just tätä rämäpäisyyttä tarvitaan, että heittäydytään sinne täysin ja annetaan sille mahdollisuus ja sitten katsotaan. Just niin, antaa mahdollisuuden. Et se on ihana tunne se hetki, kun niinku löytää, että hei, tämä innostaa mua, tai tässä mä menetän ajan kulun, tai jotenkin on semmoinen fiilis, että tästä voi tulla jotain. Ja niinku, sitten jos vähänkään tuntuu, että hei, tästä voi tulla jotain, niin sitten vaan niinku täysillä eteenpäin. Et mullakin niinku, kun mä löysin sen ekan jutun musiikin, niin mä tein sitä ihan täysillä. Ei se tarkoita, että näin tulee koko loppuelämä menemään. Eikä se tarkoita, että jos siitä lähtee pois, että se olisi niin kuin epäonnistuminen tai niin kuin huono vaihe. Vaan että se voi itse asiassa kiinnostavalla tavalla palvella sua myöhemmin, mutta tavoilla, mitä vielä me ei tiedetä. Niin se just, että niin kuin, kun tekee jotain niin, kuin, niin hyvin kuin osaa ja niin hyvin kuin mitä ikinä pystyy tekemään, niin se aina avaa jonkun oven, se aina vie sua johonkin eteenpäin. Ja mä jotenkin uskon siihen, että et intohimoa ei voi voittaa. Niin kun, jos tekee jotain intohimoisesti, niin se näkyy, se riittää, sillä pääsee pitkälle. Enkä mä nyt tarkoita sitä, että yksi intohimo kaikki ratkee, vaan se, että niin kun, jos on joka päivä puurtamista jotain sellaista, mitä mä en tykkää tehdä, niin se näkyy kannassa, siitä ei tule mitään. Eli kyllä se niin kun lähtökohta pitää olla se, että elämästä se onni tulee
siitä, että saa tehdä mistä tykkää. Ja se, että niin kuin etsii sitä tosiaan, että semmoinen asia, missä niin kuin oikeasti kokee, että pystyy antamaan jotain, saa olla oma itsensä, niin se on kyllä niin kuin kaiken sen etsinnän arvosta. Kiitos Perttu. Mahtava setti. Tämä ehkä vikaksi kyssäriksi. Jos ihmiset haluaa nyt löytää sut ja lisää niin sun teoksia tai ottaa kontaktia suhun, niin mistä he voivat etsiä? Joo, no varmaan mun kirjat on semmoinen hyvä ikkuna niin kuin näihin teemoihin vielä sit kattavammin. Tulevaisuuden lukujärjestys on se ensimmäinen ja siitä voi vaikka lähteä liikkeelle. Tulevaisuuden identiteetit on se toinen ja on mulla myös radiosarja. Ylellä on saatavilla monologeja. Ja toki sitten somet ja muut ihmiset kyllä löytää. Ja saa vetää hihasta, jos jossain törmätään kadulla tai muualla. Musta on tosi kiva kuulla, kun ihmiset kertoo myös niinku ajatuksia, että ei se sitä ole, että yksin täällä vaan pohtii, vaan niinku tosi kiinnostava kuulla, että tuliko jotain ajatuksia, mitkä on ehkä sitten vähän eri näkökulmaa, tai halusiko, niinku, onko eri mieltä jostain, tai jotenkin, että musta se on niinku parasta, että saadaan niinku näitä teemoja niinku yhdessä käydä läpi, että se ruokkii. Mäkin haluan niinku sitä, että jotenkin saa palautetta, saa vastakaikua, niin jotenkin saa laittaa viestiä. Mahtavaa. Kiitos. Kiitos. Kiitos, että katsoit tämän Mitä jos -podin jakson. Parhaat klipit löydät Instagramista ja TikTokista @jalmafi ja @speakersforum. Tämä podi on tuotettu yhteistyössä Speakersforumin kanssa, joka on Suomen johtava puhujatoimisto. Se on toiminut 20 vuotta ja sieltä löytyy yli 8000 asiantuntijaa, juontajaa ja viihdyttäjää sun tilaisuuteesi. Ja tämän podin vieraat on kaikki myös Speakersforumin listoilta, joten voit varata ne live- tai online-tilaisuuksiin osoitteessa speakersforum.fi. Me nähdään taas seuraavassa videossa. Moi moi!